あったな。Tu. Atana.
tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-type, DJ Bobo ja Captain Jack. Lämmittelijänä alimieskanomaan poika Raus. Varaa nopeasti valitus numerosta 0700-5234-523. Vaipaako hämytäin? Ei hätää, osta uutta pubisin hämytäiden poista tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700-525-625. Pubisin hämytäiden poistaja. Pubisin hämytäiden. Onko kuhinaa karvaosoitus? Vaipaako hämytäin? Ei hätää, osta uutta pubisin hämytäiden poista tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700-525-625. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi? Tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245-283 tai lähettämällä yhteistietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimistankoja 4-92500 Alivieska. Jyhmikö päätä ja vaivaako arvoton kankkuret? Ei hätää, Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun UFO-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkoset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkankas. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Teivon kauppa. Alimiskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sinne rovasti, että turisi. Tarviiko sannisi lypsyä tai lampaasi töriltä? Lomittaja Erkki Örväs Pakkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Viuskat kädet ja raaka työ. Erkki Örväs vaikeudet löö. Jyhmikö päätä ja vaivaako arvoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun UFO-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkoset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun UFO-uudesta klinikasta, jos...
tuet haisemaan, voi saatana! Sähkönä! Sun rahat, ole hyvä, heippa! Sähtänä! Hii saatana! Tehtaan hajua me yhdessä kirottiin.
kerran luokkarimäessä. Oli häviä ja viimeinen ylhäällä. Ja noista päivistä ei oo kurinpeen jäljellä, mutta aikuisuuteen jotain parempaa. Mistä ammentaan? Mistä ammentaan? Oli laudassa, loi käärmeellä sininen pohja. Amerikassa asti taloilla tilattu. Tenniskentällä kevään ensimmäinen paljas kohta. Yhdessä hypysää kesä pilattu. Ranavarren metsään kaljat piilotettiin. Ja paljain takamuksi junia tervehdittiin. Ennen kaupunkia kyppikassi ja malluaski. Joku lukiolainen se parhaankin maliski. Ei saa menettää peliä, mitä muistaa tytölle hyvyillä. Ja noista päivistä ei oo kurinpeen jäljellä, mutta aikuisuuteen jotain parempaa. Niistä ammetaan, niistä onkin nyt vittu tulla tähän haisemaan. Ihan tarpeeksi toi johki haisee ihan kuselle, niin vittu nyt toi haisee kusia paskasatra sekasin. No niin, kiitos sulle vittu. Hei jumalauta oikeesti. Eihän nyt vittu tota saatana paska jo kukaan. Toi on ihan pelkkää paskaa. Heitä nyt vittu jo tommoset paljon. Tänä. No päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Perkele! Onko minä ikinä kertonut minun paini uraa? Minä olin Peräjärven hulumpeen hookkari. Haista paska. Joo, ja voita välli. Saatana. Voi saatana, vittu. Painu helvettiin.
Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Vittujen kevää!